Tapio Lehtinen, teimme sinulle kotisivut Odolla. Minkälainen prosessi sinun mielestäsi tämä oli? Oliko nopeaa, oliko hidasta, helppoa vai vaikeaa? No, mulla on menneiltä vuosilta kokemuksia monista takkuisista ja ikuisuusprojekteiksi muuttuneista kotisivurakentamisista, mutta tämä oli ihan käsittämättömän nopea ja kivuton toimenpide. Suuret kiitokset siitä. Siinä ei kauan nokka tuissu ja lopputulos oli erinomainen.